Mä ajattelin, että me kuitenkin otetaan lyhyttä keskustelua tässä ja haluaisin avata sen keskustelun oikeastaan siteraamalla Yksi elämä -verkostossa aktiivisesti toimivaa Sydänliiton Tuija Braxia, joka on kommentoinut täällä verkossa muun muassa näin. Näyttää siis, että tehokkainta ja kustannuksia parhaiten minimoivaa on samanaikaisesti pitää yllä sekä mielenterveys, aivo että liikunta, uni, ravitsemus, tukea. Aika ajoin tulee tunne, että tätä kokonaisuutta ei tunnisteta, vaan keskitytään kulloinkin yhteen kulmaan. Ja tämä on niin kuin aivan loistava mun mielestä tähän keskustelun avaamiseksi. Mä ehkä antaisin tässä kohdassa lyhyesti Jaana Vastamäelle puheenvuoron, jos Jaana on vielä siellä etäyhteyksillä, koska Jaanalle on lähetetty ainakin joitain kysymyksiä täältä etukäteen sähköpostilla. Ja tai tässä seminaarin kuluessa sähköpostilla. Mä ajattelin, että Jaana, pystyisitkö muutamassa semmoinen 2 minuuttia niihin kysymyksiin, mitä sulle tuli, niin vastaamaan? Se, mutta yksi kysymys koski sitä osasairauspäivärahaa. Mä en ihan ehkä tavoittanut sitä, mitä siinä kysyjä halusi kysyä, mutta siinä on tosiaan kyse siitä, että henkilön työaika osasairauspäivärahan osalla vähenee noin 40–60% siitä alkuperäisestä työajasta. Osasairauspäiväraha, se maksetaan sinne työnantajalle, jos työnantaja jatkaa sitä 100% palkanmaksua. Siinä varmasti yksi haaste on se, että näitä erilaisia mahdollisuuksia ei tunneta tarpeeksi hyvin. Et nimenomaan siellä se villakoiran ydin tuntuisi olevan. Ja myöskin se, että kun monesti siellä työpaikalla täytyisi tehdä muutakin kuin vain lyhentää työaikaa, niin tähän liittyy sellaisia epävarmuuksia, jotka nyt tullaan siihen työn muokkaukseen. Mutta kyllä tässä nimenomaan se sanoma tässä on se, että työn muokkaus mielenterveyshäiriöissä on yhtä lailla tehtävissä kuin muissakin työkyvyn haasteissa. Ja nimenomaan tässä on yksi semmoinen jo olemassa oleva mahdollisuus, jonka kautta työssä voidaan jatkaa, vaikka työkyky olisikin alentunut. Sitten oli yksi semmoinen, liittyi siihen osaan esitystäni, jossa näytettiin niitä OECD:n lukuja, niin tosiaan siellä vertailin, tai vähän niin kuin purin auki sitä 11 miljardin pottia, että mitä se Suomen osalta pitää sisällään. Siellä on niitä terveydenhuoltomenoja, sosiaaliturvakustannuksia, sitten siellä on niitä työmarkkinoille lankeavia kustannuksia. Suomen kustannukset on siellä yläpäässä, kun EU-maita vertaillaan. Mutta nyt täytyy pitää niin kuin tarkkaan erottaa kustannukset ja mielenterveysongelmien esiintyvyys. Eli ne luvut siellä ei kerro esimerkiksi siitä, että Suomessa olisi erityisen paljon mielenterveysongelmia, vaan ne kertoo siitä, kuinka paljon Suomessa ja muissa EU-maissa investoidaan mielenterveyteen ja siihen liittyviin asioihin. Eli että osittain noita lukuja voi tietysti tulkita myös sillä tavalla positiivisesti, että Suomessa myös investoidaan esimerkiksi sote-palveluihin, jotka taas näkyy siinä taulukossa sitten korkeina lukuina ja isona osina bruttokansantuotteesta. Sitten toi kysymys, niin kuin sukupuoleen liittyvä kysymys, on mielenkiintoinen. Siinä niin kuin yksi asia, mikä tuli mieleen, on se, että työolot vaikuttaa työssä kuormittumiseen niin kuin erittäin oleellisesti, mutta toki niin kuin mielenterveysongelmiin vaikuttaa monet tekijät, et ei ainoastaan ne työolot, että tämä täytyy pitää mielessä. Sitten jos ajatellaan noita sairauspoissaoloja, niin siitä me tiedetään, että tosiaan niin, jos sairauspoissaoloja katsotaan ja sitten puhutaan niistä erilaisista työaloista, niin siellä listan kärkipäässä on naisvaltaiset alat. Eli sairauspoissaoloissa naisvaltaiset alat listan yläpäässä ja taas miesvaltaiset alat listan alapäässä. Mutta sitten jos katsotaan itsemurhia, niin se lista keikahtaa toisin perin, eli silloin ne miesvaltaiset ammattialat on siellä kärjessä. Mutta tässä oli vastauksia näihin esitettyihin kysymyksiin. Kiitos.
Tämä oli oikein hyvä kooste niistä, ja ehkä tuohon investointin näkökulmaan ottaisin vielä esiin sen, että mahdollisesti saisimme kuitenkin säästöjä aikaan sillä, että investoisimme siinä mielenterveydessä sinne varhaisempiin vaiheisiin, ja pystyisimme ennaltaehkäisemään sen sijaan, että käytämme paljon rahaa sinne korjaavan työn vaiheeseen. Mulla olisi täältä verkosta yksi kysymys Virpi Kalakoskelle, joka on vielä täällä paikalla, ja Virpi voisi tulla tänne eteen vastaamaan, niin saamme mikrofonin kuljettelun sijaan sinut kameraankin näkymään. Ja kysymys on siis tällainen. Otetaanko työsuojelutarkastuksilla työpaikkaselvityksissä esille kognitiivinen ergonomia? Kysyjä arvelee, että kokemuksen perusteella aika vähäisesti. Tässä tuli hyvin esiin se, että tämä on vielä semmoinen asia, jossa voi sanoa, että kyllä ja ei. Meillä on paljon työpaikkoja, joissa näitä asioita käydään läpi. Yhtenä esimerkkinä tuossa tuli esimerkiksi tämä satasairaala, jossa hyvin systemaattisesti käydään näitä asioita. Olemme itse työterveyslaitoksessa kouluttaneet yli 70 työterveyspsykologia tekemään suunnattuja työpaikkaselvityksiä niin, että siinä tätä kognitiivisen kuormituksen ja kognitiivisen ergonomian asiaa myös tarkastellaan. Mutta sitten on paljon näitä esimerkkejä. Myöskään ne työnantajat ja työpaikoilla ei välttämättä osata sieltä työterveyshuollosta niin kuin kysyä ja pyytää sitä ja tuoda esiin, että meillä korostuu nämä työn kognitiiviset vaatimukset. Tämä on enemmän kognitiivista kuin fyysistä työtä, että haluaisimme sinne, kun katsotaan tätä psykososiaalista kuormitusta, että katsotaan näitä asioita. Että kaikissa isoissa ja pienissäkin, ympäri Suomen on koulutettu ja työterveyshuollon ammattilaisia pystyvät näihin asioihin kyllä tarttumaan. Kiitoksia, Virpi. Eli tosiaan asiassa on vielä tekemistä, mutta kuitenkin olemme myöskin edistyneet ja asiat kehittyvät. Et sekin on ihan hirveän tärkeää nähdä se muutos. Sitten mä nostaisin vielä ehkä yhden tämmöisen kommentin täältä esiin ja kysyisinkin, haluaako Tea Lallukka, hän on ymmärtääkseni myös vielä etäyhteyksillä, niin vähän kommentoida asiaa. Täällä kysytään, olisiko jo korkea aika tutkimuksienkin perusteella satsata rahaa liikuntaan ja muuhun järjestötoimintaan, joissa tehdään parasta ennaltaehkäisevää työtä pääosin vapaaehtoisena. Mä ajattelin, että Tea, haluaisitko sinä kommentoida tätä ja voit myös kommentoida vähän laveammin, että mihin haluaisit satsata, jos et juuri tämän kommentin mukaisella tavalla. Joo, kiitos. Kiitos kysymyksestä. Sanoisin, että kyllä on tärkeää siis vaikuttaa elintapoihin, mutta siinä on just tämä iso asia, että tämä on hankalaa, koska on näyttöä myös siitä, että monet tämmöiset erityisesti liikuntaankin kohdentut interventiot saattaa kohdentua niihin valmiiksi parempi osasi, jolla jo ennestään paremmat edellytykset harrastaa liikuntaa, että minkä tyyppistä lopulta sit toimintaa mahdollistetaan, että miten tavoitettaisiin ensisijaisesti ne heikommassa asemassa olevat, että miten ne elintapainterventiot saataisiin kohdennettua niihin, jotka eniten niitä tarvii, jolloin ne omat resurssit heikommat. Mutta myös sitten just toi, mitä tuli jo vähän aiemmissa kommenteissa, niin minusta tosi tärkeää, että mitä varhemmin päästään puuttumaan sen parempi, että kun näytin esimerkkejä jo, nuorilla ja esimerkiksi se Ruotsin tilanne, että kun jo 16-vuotiaana saa sen, että alkoholin saatavuus yhtäkkiä moninkertaistui, niin ne ongelmat näkyy hyvin pitkään. Että se, että puututaan varhain, ehkäistään varhain ja perheiden kuormittumisen keventäminen ja kaikki sen tyyppinen tuki niin kuin perheille, että jo lapsille mahdollistetaan paremmat elintavat ja sitä kautta niin kuin paremmat edellytykset. Eli just niin, niin kuin äsken sanottiin, ennemmin ehkäistään kuin hoidetaan liian myöhään. Tärkeää kyllä nostaa esiin nämä rakenteelliset tekijät myöskin, eikä suoraan yksilöön kohdistuvat tekijät, niin kuin juuri nämä alkoholipolitiikka ja muut, mitä yhteiskunta voi tehdä. Ja sitten tietysti voi ajatella, että se on aika tärkeää hakea niin järjestöissä kuin muussakin työssä sitä semmoista niin sanotusti sosiaalista markkinointia tai räätälöintiä, että tunnistettaisiin todella, että mitä ne heikoimmassa asemassa olevat tarvitsevat tuekseen. Mutta meillä on kello edennyt jo niin pitkälle, että mä päästän nyt Janne Juvakan kertomaan vielä viimeiset sanat, sanomaan ikään kuin mikä on koko tilaisuuden johtopäätös. Ole hyvä, Janne.